Kiitos ja hyvää aamupäivää kaikille mun puolestani. Eli olen täällä tänään puhumassa teille tutkijan ominaisuudessa. Mä olen siis Helsingin yliopiston jatko-opiskelija, mutta pohdiskelen näitä tutkimusaineisto- ja tutkimusdata-asioita myös muista näkökulmista. Eli mä olen tällaisessa data-asian kansalliskomiteassa sihteerinä ja sitten olen toiminut aktiivisesti jo pari vuotta Open Knowledge Finland-yhdistyksen avoimen tieteen työryhmässä ja kansainvälisillä areenoilla, erityisesti kansainvälisen tiedeneuvosto IKSUn tutkimusdatakomiteassa Codatassa, vaikutan Codatan Data Policy-komiteassa ja sitten nyt viime aikoina olen ollut mukana myös tässä tämmöisen Knowledge Exchange-yhteenliittymän Open Scholarship-toiminnassa. Eli mulla on tähän teemaan vähän niin kuin kaksi näkökulmaa, että sekä ruohonjuuritaso että sitten tämmöinen poliisitaso. Näin. Mutta tosiaan täällä tänään nyt ensisijaisesti tämä tutkijan hattu päässä ja tässä esityksessä mä kerron teille ensiksi hiukan, että mitä on yhteiskuntahistoria, minkälaisia aineistoja siellä käytetään tyypillisesti. Sitten vähän avoimesta tieteestä, historiatieteiden näkökulmasta. Sitten mä kerron omasta tutkimuksestani ja miten nämä asiat siinä näkyy ja miten mä oon ratkaissut näitä henkilötietotutkittavien henkilötietosuojaan ja näihin suostumuksiin liittyviä asioita ja sitten muutamia ajatuksia tästä tietosuoja-asetuksesta, vaikka toki en ole asiantuntija, mutta oman työn kautta seurannut niin kuin tätä keskustelua nyt viime aikoina. Ja mä tuossa pohdin ennen tänne tulemista rooliani tässä seminaarissa, niin mä ajattelin, että se on tällainen niin kuin pöllämystyneen tutkijan rooli, että mä en tullut tänne antamaan vastauksia, vaan esittämään kysymyksiä. Ja toivottavasti niitä yhdessä sitten päästään ratkomaan kohta. Mutta yhteiskuntahistoria siis on mun oppiaineeni, johon teen väitöskirjaa ja olen siitä valmistunut myös maisteriksi. Yhteiskuntahistoria on tämmöinen monitieteinen tieteenala, joka toimii humanististen ja yhteiskuntatieteiden rajapinnassa, tutkii yhteiskuntaa ja sen rakentumista. Se on usein aikalaishistoriaa. Eli nämä tutkittavat henkilöt on elossa tai heidän lähisukulaisensa on elossa, että sikäli tämä keskustelu, mitä nyt käydään tämän tietosuoja-asetuksen ympärillä, niin koskettaa hyvin pitkälti yhteiskuntahistoriaa. Ja nämä aiheet on usein arjesta nousevia, tyypillisesti hyvin sensitiivisiä aiheita, alkoholikysymyksiä, köyhyyttä, syrjäytymistä, marginaalisten ihmisryhmien historiaa. Helsingin yliopistossa yhteiskuntahistoria jakautuu talous- ja sosiaalihistorian ja poliittisen historian oppiaineisiin, ja mä itse tulen tästä talous- ja sosiaalihistoriasta, ja vielä erityisesti olen ehkä enemmän kallellani sitten tuonne sosiaalihistorian puolelle, että siitä sellaisten silmälasien läpi tarkastelen tätä aihepiiriä. No mä tätä esitystä varten tein tämmöisen erittäin epätieteellisen pienen kyselyn Facebookissa olevassa salaisessa yhteiskuntahistorian tutkijoiden keskusteluryhmässä. Ja kysyin, että minkälaisia henkilötietoja sisältäviä aineistoja olette käyttänyt työssäni. Ja tällaisia vastauksia mä sain. Eli mä ajattelin, että tämä antaa ehkä vähän kuvaa siitä aineistojen kirjosta, mitä yhteiskuntahistoriassa käytetään. Tämä on nyt aika pienellä brändillä, ja mä en näitä lue tästä, mutta saatte sitten nämä diat haltuun, ja niin voitte lukea itse. Ja nämähän toki olen sitten anonymisoinut nämä kuvaukset. Mutta haastatteluaineistot on sellaisia tyypillisiä aineistoja, erityisesti niin kuin sosiaalihistoriaan orientoituneiden tutkijoiden käsissä. Ja tässäkin otoksessa käy ilmi, että paljon
paljon niin kuin sensitiivisiä aiheita ja tämmöisiä niin kuin marginaalisia ryhmiä, kuten esimerkiksi pakolaisia tutkitaan. Selvästikään nämä suostumukseen liittyvät kysymykset ei ole kaikille tutkijoille aivan tuttuja, että siitä tästä kyselystä niin virisi sitten keskustelu, jossa ryhdyttiin pohtimaan, että minkälaiseen käyttöön sitä suostumusta pitää kysyä ja minkälaisessa tilanteessa ja miten se vaikuttaa siihen tutkimustilanteeseen ja niin edelleen. Eli nämä ei ole mitenkään itsestäänselviä asioita yhteiskuntahistorian tutkijoille. Yksi syy varmaan on se, että Suomessa tyypillisesti on tämä tämmöinen oral history, suullisen historian traditio, kääntynyt tämmöisen niin kuin muistitietotutkimukseksi, jossa on erityisesti käytetty tällaisia keruuaineistoja, jotka on kirjoitettuja. Ja siinä erityisesti SKS on näitä keruita tehnyt, niin siinä se suostumus tulee sitten osana sitä keruuprosessia, eikä tutkijan ole tarvinnut sitä hirveästi pohtia. Mutta voisin kuvitella, että nämä suostumuskysymykset tulee, no tietysti myös tämän tietosuoja-asetuksen myötä, niin tulee entistä keskeisemmiksi, eikä yhteiskuntahistorian tutkijoillakaan varmasti ole enää varaa olla tietämättä näistä asioista. Että nämä keruaineistot on toistaiseksi ollut paperiaineistoja, eli niitä ei verkossa pääse digitaalisessa muodossa käsittelemään. Omassa tutkijakoulutuksessani en myöskään muista, että hirveästi olisi näitä asioita, niin kuin tutkijan suhdetta siihen tutkittavaan pohdittu. Että mä olen itse sitten tutustunut näihin keskusteluihin työskennellessäni tutkimuseettisessä neuvottelukunnassa jonkin aikaa avustajana ja sitten kiinnostuttuani näistä digitaalisten tutkimusaineistojen avoimen tieteen kysymyksistä. No siinä tässä Facebook-keskustelussa nousi tällaisia kysymyksiä esiin, että miten kun haastateltavat on jo kuolleet ja suostumusta ei siinä haastattelun vaiheessa pyydetty sille aineistolle, niin miten sen aineiston kanssa toimitaan. Miten tällaisia aineistoja voi anonymisoida? Käsittääkseni tässä tietosuoja-asetuksessa tämä henkilötiedon määritelmä on aika laaja. Mun tiedot perustuu pitkälti kirjastoverkkopäivillä olleeseen tilaisuuteen, jossa kuuntelin Helsingin yliopiston lakimiehen alustusta aiheesta, ja siinä ainakin hän sanoi, että henkilötiedon määritelmää riittää se, että se henkilö itse tunnistaa itsensä siitä aineistosta. Eli silloin, että se olisi todella anonyymiä, se haastatteluaineisto, niin eihän se ole mahdollista, jos tällaista määritelmää noudatetaan. Sitten muita kysymyksiä, näin ei niinkään sitten liittynyt tähän suostumukseen, mutta ehkä tämä kuvastaa sitä, että hämmennys on jonkin asteinen. No sitten tämä avoin tiedepuoli ja miten se vaikuttaa historia-alan tutkimukseen. Niin, koska Helsingin yliopisto on mun organisaatio, niin mä otin tähän Helsingin yliopiston datapolitiikan ja miten siinä velvoitetaan tutkijoita toimimaan. Eli siinähän todetaan, että HY:n piirissä tuotettu, julkaistuihin tutkimustuloksiin liitetty tutkimusdata on lähtökohtaisesti yhteiskäyttöistä ja avointa. Ja sitten alaviitteessä määritellään, että mitä tutkimusdatalla tarkoitetaan tässä tämän datapolitiikan kontekstissa. Eli se koskee tutkimushankkeissa tuotettavia, käytettäviä ja muokattavia digitaalisia tutkimusaineistoja,
ja sen ulkopuolelle on rajattu fyysiset aineistot, kuten paperiaineistot, jotka toistaiseksi on ollut niitä väittäisin tyypillisimpiä historiatieteen aineistoja, mutta mun mielestä mä oon tykännyt tästä informaatiotutkija Kristin Borgmanin ajatuksesta tai tavasta niin kuin lähestyä dataa ja datan määritelmää, että mielekkäämpää kuin kysyä, että mitä data on, niin kysyä milloin data on. Ja tästä näkökulmasta historian tutkimuksessakin käytetään ja tuotetaan dataa, että niiden paperiaineistojen pohjalta tutkijat tekee kaikenlaista taulukointeja, mitä kukakin. Mä tuossa hetken kuluttua kerron vähän, mitä mä itse teen. Mutta tämä datan käsite ei ole helppo asia, ja mä itse saan itseni jatkuvasti kiinni siitä, että mä iloisesti käytän aineiston ja datan käsitteitä sekaisin. Ja tässä data-asian kansalliskomiteassa ollaankin pohdittu, että voisi olla tarpeellista järjestää sellainen keskustelutilaisuus, missä pohdittaisiin erityisesti niin kuin humanistis-yhteiskuntatieteellisten tutkimusalojen näkökulmasta sitä datan käsitettä. Tällä tilaisuudella on työnimenä tällä hetkellä aineistosta dataksi, datasta aineistoksi. Mutta miten mä nyt määrittelisin tässä sitten tämän historiatieteen näkökulmasta, että milloin se data on. No se on silloin, kun tutkija vetää jonkun johtopäätöksen ja väittää jotain sen aineiston pohjalta viittaa lähteeseen. Ja nämähän toki on sitä niin kuin historian tutkimuksen sellaista peruskauraa, lähdeviitteiden tekeminen. Mutta et mikä osa siitä sitten sen arkistoaineiston tai muun aineiston pohjalta tuotetusta datasta on sellaista, mikä pitäisi avata, niin ehkä niin kuin minimitasolla, jos se on arkistossa avoimesti, niin silloin se sinne arkistoon viittaaminen riittää. Ja nyt kun enenevässä määrin nämä aineistot siirtyy verkkoon, niin se tietysti vahvistaa sitä löydettävyyttä. Mun mielestä avoimuus on vähän niin kuin ongelmallinen ja ehkä vähän pelottava käsite, ja olen ollut tulkitsevina niin, että se vähän niin kuin hirvittää monia ihmistieteiden alojen tutkijoita, ja mä itse pidänkin ehkä enemmän tästä FAIR-määritelmästä, eli tutkimusaineistojen pitäisi olla löydettävissä, saavutettavissa, yhteentoimivia ja uudelleen käytettäviä. Ja näiden periaatteiden toteutuminenhan ei edellytä sitä, että se itse data on jossain avoimesti kaikkien saatavilla, vaan että se voi olla esimerkiksi avoimesti kuvattu jossain metadata-katalogissa, jolloin niin kuin myös sensitiivinen aineisto voi täyttää nämä periaatteet. No sitten mun oma tutkimus, eli miten mä oon toteuttanut tätä avoimuutta eettisesti, tai pyrkinyt ainakin siihen ja vastuullisesti. Eli mun tutkimus käsittelee tutkimuseettistä itsesääntelyä ja hyvän tieteellisen käytännön määrittelyä tiedeyhteisössä. Ja mä lähestyn tätä ydinkysymystä kahden tämmöisen tapauksen tai tapauskokonaisuuden kautta, josta toinen on tutkimuseettinen neuvottelukunta ja toinen on pieni joukko tällaisia avoimia tutkimushankkeita. Ja mä oon kerännyt haastatteluaineistoa, haastatellut näiden avoimien tutkimushankkeiden tutkijoita ja myös tutkimuseettisen neuvottelukunnan toimihenkilöitä, mutta mä olen ainakin itse tulkinut, että nämä ei sisältäisi arkaluonteisia henkilötietoja, nämä haastatteluaineistot, koska ne käsittelee näitä tutkittavia tässä niin kuin ammattiroolissaan. Ja siinä ei mennä niin kuin yksityiselämän alueelle. Mutta sitten tutkimuseettisen neuvottelukunnan arkistot, jotka on toinen semmoinen tärkeä lähdetyyppi, niin siellä
on erityisesti tämmöisiin vilppiepäilyihin liittyviä dokumentteja, jotka on ainakin niin kuin siinä mielessä arkaluonteisiksi tulkittavia, että niiden julkiseksi tuleminen, toki ne on siis siinä mielessä julkisia, että kuka tahansa voi sinne arkistoon mennä niitä tarkastelemaan, mutta ne ei ole verkossa, niin vois vahingoittaa näitä henkilöitä, jotka näissä dokumenteissa esiintyy, koska osa niistä tapauksista on hyvin riitaisia. Tältä näyttää mun työn kulku, näin mä oon suomentanut tämän workflow-käsitteen. Ja tässähän edellisessä puheenvuorossa, kun oli tämmöinen vähän niin kuin checklista tästä, miten muodostetaan se tietoinen suostumus, mistä kaikista asioista tutkittavaa pitää informoida. Ja niin siinä oli esimerkiksi se, että siirtyykö data johonkin kolmanteen maahan tai niin kuin kansallisvaltion rajojen ulkopuolelle, niin tämän määritelmän mukaanhan myös niin kuin sitten tämä kaikki pitäisi olla osa sitä tutkittavan informointia, koska mä oon esimerkiksi näitä haastatteluaineistoja translitteroinut sillä tavalla, että mä oon käyttänyt Googlen tämmöistä kielentunnistusta ja sanelunauhurista sitä haastattelua ja sitten itse puhunut sen uudelleen mikrofoniin, jolloin se on sitten puhe on tulostunut tekstiksi. Ja myönnän tässä, että en ole kovin yksityiskohtaisesti lukenut niitä Googlen palvelujen käyttöehtoja, eli mihin kaikkialle se sitten päätyy sieltä Google-dokumentista se aineisto, niin enpä tiedä, pitääpä lukea. Mutta että näitä palveluja on valtavasti, niitä tulee koko ajan lisää, ja se on aikamoinen viidakko tutkijalle selvittää sitten, että minkälaiset käyttöehdot missäkin on, saatika sitten sille tutkittavalle. Mitä se nyt tarkoittaa sitten tämän keskustelun kontekstissa, niin jätän tämän kysymyksen ilmaan, voidaan keskustella. Koska mä pyrin tekemään tätä omaa tutkimustani avoimen tieteen periaatteiden mukaan, mä oon ottanut semmoisen niin kuin open by default -asenteen, eli mä yritän avata kaiken, mikä avattavissa on. No toistaiseksi se ei ole vielä hirveän paljon, että mä oon yrittänyt pitää blogia tästä tutkimuksestani, ja aina kun pyydetään johonkin puhumaan, niin olen käytettävissä ja tällä tavalla sitä pyrkinyt avaamaan, mutta haluaisin myös, että ne aineistot, mitä mä kerään, niin olisi jatkotutkimuksen käytettävissä. Ja sitä varten pyysin tästä mun tutkimusasetelmasta tämmöisen ihmistieteiden eettisen ennakkoarvioin, vaikka tämä ei välttämättä täytä niitä kriteerejä. Se ei olisi ollut niin kuin pakollista, mutta halusin niin kuin näitä omia eettisiä pohdintojani tukemaan, saada tämän lausunnon. Se todettiin eettisesti hyväksyttäväksi tämä mun tutkimusasetelma, ja se oli aika lakoninen se lausunto, mutta yksi kiinnostava kysymys siinä nostettiin esille, eli että voiko ei-sensitiivinen haastatteludata kuitenkin tuottaa sensitiivistä tietoa haastateltavasta? Ja epäilemättä voi, mutta millä tavalla, niin se on hyvin vaikea ennakoida. Ja pitäisikö niin kuin sen takia sitten niin kuin varmuuden välttämiseksi olla jakamatta niitä aineistoja? Mä historian tutkijana pidän kuitenkin niin kuin erittäin arvokkaana sitä, että me jätetään jälkiä itsestämme. Mitä me tuotetaan nyt tässä ajassa, se aineisto, niin se on tulevaisuuden historian tutkijoiden lähdeaineistoja. Mutta se semmoinen ratkaisu ainakin, mihin nyt sitten päädyin tämän kysymyksen pohjalta, oli se, että kun mä julkaisen, teen siis artikkeliväitöskirjaa, niin
päädyin siihen, että vaikka tämä on niinku tunnisteellista tämä itse aineisto, ja kun nämä avoimen tieteen projektit esimerkiksi ne on avoimesti verkossa, niin nämä henkilöt on erittäin helposti tunnistettavissa, vaikka nimiäkin ei olisi, niin silti mä en käyttänyt artikkeleissa nimiä, koska mä en halunnut, että hakukonetuloksissa, jos joku vaikka hakee näitä henkilöitä nimellä Googlesta, niin että sieltä tulee tämmöisiä kontekstista irrotettuja lainauksia näiden ihmisten sanomina. Ja olenkin tullut siihen tulokseen, että tämä eettinen arvio pitäisi olla vähän niin kuin aineistonhallintasuunnitelma, että se on niin kuin elävä dokumentti tai semmoinen niin kuin jatkuva pohdinta, että kautta sen tutkimuksen elinkaaren pitää pohtia niin kuin eri kohdissa sitä eettisyyttä. Mulla on tämmöinen tiedote tutkittaville. Tässä on tutkimuseettisen neuvottelukunnan sivuilta lista niistä niin kuin ikään kuin pakollisista asioista, mitä pitää tutkittavalle kertoa, ja sitten sen lisäksi on vielä semmoisia niin kuin hyvä informoida. Mulla on sellainen tiedote, josta käy nämä kaikki asiat läpi, jotka olen niin kuin aina siinä haastattelupyynnön yhteydessä sitten samalla toimittanut tutkittavalla. Ja mä oon katsonut, että siihen mun tutkimukseen se suostumus tulee jo sitä kautta, että mä oon siis käytännössä kaikkia lähestynyt sähköpostitse, joten siitä tulee semmoinen paper trail myös siitä sähköpostikirjeenvaihdosta. Ja mä oon katsonut, että se niin kuin tämä prosessi riittää ilman mitään erillistä sellaista sopimusta niin kuin osoittamaan, että nyt tutkittava on tietoisesti ja aktiivisesti suostunut tähän mun tutkimukseen. Mutta sitten, mitä tähän jatkokäyttöön tulee, niin siitä olen sitten laatinut vielä niin kuin tällaisen erillisen suostumus niin kuin sopimus. Lomakkein. Ja tässä on se teksti suurin piirtein. Mä oon tehnyt tämän asian kanssa niin, että koska mä oon katsonut, että se suostumus on jo siihen mun tutkimukseen, niin mä oon tehnyt ne haastattelut ja ollaan sovittu, että katsotaan sitä jatkokäyttö, arkistointisuostumusta sitten sen haastattelun jälkeen, kun tutkittava tietää, että mitä tuli sanottua, niin voi sitten niin kuin sitä taustaa vasten pohtia, että minkä tasoisen avoimuuden sallin tälle aineistolleni. Ja mä haluaisin tallentaa nämä aineistot tunnisteellisina, koska kyseessä on tutkimuseettisen neuvottelukunnan toimihenkilöitä, jotka, jos sieltä nimet ottaa pois, niin ne on kuitenkin erittäin tunnistettavissa, vaikka vuonna 2016, niin tutkimuseettisellä neuvottelukunnalla on ollut tasan yksi puheenjohtaja, että anonymisoisi ne aineistot, niin eihän sinne niin kuin jäisi muuta kuin ja että tyyppisiä sanoja siihen aineistoon. Mutta nyt tilanne on ollut sellainen, että tällaisia aineistoja ei kuitenkaan voi tunnisteellisina tallettaa, koska tämmöinen niin kuin laaja suostumus ei ole ollut mahdollinen. Niin mä oon sitten ajatellut, että mä talletan ne tuonne Zenodoon, joka on Euroopan komission arkisto. No sitten lopuksi vielä niin kuin yleistä pohdintaa tästä tietosuoja-asetuksesta ja suostumuksesta. Ja mä en tosiaan ole niin kuin oikeustieteen asiantuntija, mutta tällaisia ajatuksia mulle on noussut, kun olen seurannut tätä keskustelua, että tässä niin kuin korostetaan tätä oikeutta tulla unohdetuksi, mutta entä oikeus tulla muistetuksi? Että nythän tämä niin kuin se muu säädäntö rajoittaa sitä, mitä sillä suostumuksella voidaan tehdä, ja mun mielestä se menee niin kuin väärinpäin, että mun mielestä sen suostumuksen pitäisi olla se kuningas, koska ihmisellä pitäisi olla itsemääräämisoikeus niistä omista aineistoistaan. Ja sellainen kysymys, mikä mua myös vaivaa hyvin paljon, että miten käy niin kuin tämmöisten hiljaisten historian, niin kuin marginaaliryhmien historian, seksuaalivähemmistöjen, vammaisten, onko heillä niin kuin oikeutta enää sitten omaan ääneen, jos heidän koko niin kuin identiteettinsä määritellään jotenkin niin sensitiiviseksi, että siitä ei voi tietoa jakaa. Sitten tässä on tämmöinen niin kuin valheellinen tasapaino
että kun asetetaan yritykset ja tutkijat samalle viivalle tässä, kun tutkijoilla kuitenkin meillä on nämä eettisen ennakkoarvioinnin prosessit ja avoimuuden vaatimukset, ja toimitaan niin kuin erittäin vastuullisesti, ja sitten on nämä Googlet ja Applet ja Amazonit, jotka kahmii sitä henkilötietodataa sellaiseen mustaan laatikkoon, niin miksi me ollaan niin kuin samalla viivalla, että esimerkiksi Windows 10 ollut tämmöisenä niin kuin oletusasetuksena ollut tämmöinen keylogger-toiminto, joka tallettaa kaikki näppäinpainallukset, niin se on ok, koska katsotaan, että henkilö on sen asentaessaan hyväksynyt ne käyttöehdot. Että tämmöinen on lain mukaan ihan ok, mutta sitten taas tämmöinen laaja suostumus, jossa tutkittava antaa aineistonsa tutkimuskäyttöön ilman, että se yksilöidään se tutkimushanke, niin se ei sitten olisikaan mahdollista. Niin mun mielestä tässä on epäsuhta. Sitten on tämmöinen uusi haaste, jota tässä tietosuoja-asetuksessa ei tunnisteta. Ryhmäyksityisyys. Eli kun tätä big dataa yhdistellään monista eri lähteistä, niin sen avulla voidaan niin kuin yksilöstä saada erittäin yksityiskohtaista tietoa ilman, että varsinaisesti niin kuin käsitellään henkilötietoa. Eli tämä, niin kuin, että tämä säädäntö keskittyy yksilöön, niin se niin kuin jättää tämmöiset taas nämä marginaaliryhmät huomiota. Nyt on viime aikoina uutisoitu esimerkiksi tämmöisestä tutkimuksesta, jossa pystyttiin kehittämään tekoäly, joka tunnisti seksuaalisen suuntautumisen kasvonpiirteistä miesten osalta 81% todennäköisyydellä, naisten osalta 74% todennäköisyydellä tunnisti siis homoseksuaalisuuden. Tässä oli taustalla käytetty 35 000 tämmöisistä parinhakupalveluista saatua valokuvaa. Niin tässähän ei varsinaisesti ole tunnisteellista henkilötietodataa, mutta aika selvästi niin kuin kuitenkin yksityisyys on uhattuna. Niin miten tällainen voitaisiin huomioida paremmin tämmöiset eettiset haasteet ja riskit. Ja sitten vielä viimeisenä Diana tämmöinen toivelista, mitä mä haluaisin joulupukilta. Eli mä haluaisin, että tietoinen suostumus olisi se niin kuin kuningas. Kyllä ihmisellä pitää olla oikeus määrätä omasta itseään koskevasta datasta myös sillä tavalla, että voi halutessaan avata sitä laajemmin kuin mitä nyt tämä tietosuoja-asetus sallii. Sitten on tämä oma data eli my data-keskustelu, jossa pohditaan sitten tämmöisiä niin kuin ihan käytännön sovelluksia, että miten se sitten tapahtuisi, se, että jokainen meistä voisi itse asettaa ne rajat sille omalle datalleen, vaikka ne olisi sitten niin kuin hyvin tiukat tai sitten hyvin laveet, mutta että se olisi niin kuin sen jokaisen itse määriteltävissä. Ja sitten miten tämä käytännössä toteutuisi, en tiedä, mutta jonkinlainen niin kuin eettinen arviointi olisi hyvä olla myös näille yritysten henkilötietodatan käsittelylle. Että ei se kaikki ole vaan siellä mustassa laatikossa. Ja tässä oli tämä esimerkki tästä seksuaalisen suuntautumisen tunnistamisesta, niin näillä niin kuin suuryrityksillähän voi olla jo tällaisia niin kuin sovelluksia, mutta me ei tiedetä, koska nämä samat tämmöiset niin kuin avoimuuden vaatimukset ja periaatteet, mitkä koskevat tiedeyhteisöä, niin ne ei koske näitä yrityksiä. Hyvä, kiitos. Siinä kaikki tällä kertaa.